No se on lauta täällä taas, terve. Pitkästä aikaa, noin 5-6 vuoden tauon jälkeen tulee video. Ja tarkoitus olisi, että nyt mä pyrin jatkossakin tekemään uusia videoita vähän useammin, koska mulla on paikkakunnalla nyt toivon mukaan alkamassa uusi lautapelikausi. Täällä alkaa semmoisessa paikassa kuin Vanha Kyttis, Rauma 100 kunta, niin sellainen kun Pinolan peli-illat, ja itse ajattelin ruveta siellä olemaan, niin jos nyt ruppeisi tulemaan sitten taas videoitakin vähän tiuhempaa. Mutta tosiaan hei, tänään mä käyn teidän kanssa läpi Star Wars Battle of the Hoth, eli siitä kuuluisasta jääplaneetasta taistellaan, ja tää on vähän kevyempi versio ehkä Memoir 44, tai pitäisikö sanoa taktisempi versio. Että täältä komponentit, mennään niihin heti, näyttää tältä. Eli täällä on nämä lumispeederit. Mä tykkään itse näistä sen takia, että nämä on valmiissa näissä jaloissa, niin niitä ei tarvitse näillä mun ihanilla pikku nakkisormilla yrittää pistää noihin. Mutta täältä löytyy, siis kapinalliset on tässä nyt ekana. Täältä löytyy tykkiä kapinallisille. Nämä on ihan okosti tehty. Sitten täällä on nämä jalkamiehet. Tarkenna. Noin, nyt tarkenna. Nämä on taattua Days of Wonder laatua, että nämä on hemmetin hyvän näköisiä. Sitten täältä löytyy tokkeneina valitettavasti niin tommonen vähän parempi tykki. Nämä voimageneraattorit. No, 3D-tulostin on keksitty nykyisin, äkkiäkös nuo tosta teet? AT-tankki löytyy. Tää on ihan taas hyvin yksityiskohtainen taattu Days of Wonder laatu. Ei tähän voi mitään sanoa. Sitten täältä löytyy pikku, mitä tarkkailijat droideja nää nyt sitten oli. Sitten löytyy nämä Trooperit, mitä lieneekin. Jalkaväkeä. Niin ja lauta on nyt on huomattavasti pienempi, mitä toi Memoir 44, mutta sama mekaniikka. Korteissa on edelleen samat kuviot, samat systeemit. Yksi isoin ero Memoiriin nähden on se, että nyt kummallakin on oma korttipakka. Edelleen pysytään Memoirin uskollisena. Siellä oli kortit, nyt on tämmöiset vähän isommat pahvilätkät, missä on sitten kääntöpuolella vastustaja ja toisella puolella suomien liikkuminen, ampuminen, miten tuhotaan. Saako